Meillä kävi tässä nyt pikku moka. Meidän pitäisi osallistua tuohon HK Open Skabaan, mutta se Skaba on vasta reilu kuukauden päästä. No, me nyt päätettiin tehdä silleen, että otetaan tässä päivän mittainen HK Open simulaattori. Lähdetään tänne merelle tavoittelemaan, tai koitetaan saada mahdollisimman hyvä top 5 niin kuin HK Openissakin. Kyllä me nyt oikeasti tiedettiin, että tänään ei ole HK Open. Tuossa otettiin pikku taktiikkapalaveri. 4.50 on meidän top 5 tavoite. Katsotaan saada se täytettyä. Keli pitäisi olla aika bueno. Tosi hieno alkusyksyn päivä tulossa. Tulkaa messiin, lähdetään kalalle. Ennen kuin me ruvetaan kalastamaan, niin me valmistetaan perukkeet meille. Ja kilpakalastuksesta mä tykkään käyttää monofiili- tai fluorokarbon peruketta. Siihen on totta kai monta syytä. Se mahdollistaa enemmän uittamista huomattavasti matalammalla kuin teräsperuke ja sitten se, että se on näkymättömämpi siellä veden alla. Mä käytän pääsääntöisesti kahta eri materiaalia, niin kuin mä sanoin, fluore ja monofiili. Mikadolla on molemmat. Löytyy Javs 100% fluorokarbon ja sitten löytyy Supersoft Mono, joka on fluorokarbon pinnotettu. Ja mikä näitä kahta erottaa on se, että fluorokarboni, eli fluorihiili, niin on uppoavaa materiaalia, kun monofiili on kelluvaa materiaalia. Miksi siihen on sitten laitettu fluorokarbon pinnote? On se, että fluorokarbon, kun siinä on sama tiheysaste kuin vedessä, niin se ei taita valoa. Eli jos otetaan perinteinen monofiilisiima ja perinteinen fluorosiima, laitetaan ne veden alle ja sitten katsotaan sitä eri kulmista, niin se monofiili saattaa taittaa auringon valoa. Ja se voi olla semmoinen pieni yksityiskohta, kun kala meinaa justiin lyödä vieheeseen kiinni, niin jos se vaikka välkähtää sen silmiin tai muuta, sillä ei ole aina väliä, mutta se saattaa olla semmoinen, mikä pitkällä viikonlopulla ratkaisee yhden kalan. No, Supersoft Mono on laitettu pieni fluorokarbon pinnote siihen monofiilin päälle, jolla saadaan pois se heijastavuus siitä. Eli kun se on kelluvaa, jos me kalastetaan oikein matalalla ja hitaasti, niin mä käytän monofiilia, missä on fluorokarbon pinnote, tai jos kalastetaan yleisesti tai vähän syvemmältä, saa olla uppoava perukemateriaali, me käytetään fluoroa. Tänään me tullaan vielä kalastamaan aika nopeasti, eikä meidän tarvi välttämättä ihan matalasta kalastaa, niin me käytetään ihan perus fluoroa. Ja mä teen aina fluoroperukkeet itse. Otetaan tosta tommonen, olisiko vajaa 80 sentin pala. Leikataan se tuosta poikki. Ja heti ensimmäisenä mä laitan aina lukon tuohon. Ja käyttää sit mitä lukkoa tahansa. Näähän on ihan kalastajista kiinni. Mä itse tykkään tollasista lukoista, missä on tommonen safety pinni. Elikkä jos se vaikka se aukeaa, niin se periaatteessa lukitsee itse itseensä. Mutta lukon mä laitan aina 8-solmulla. Mä erittäin harvoin holkitan, koska solmiminen mun mielestä on nopeampaa. Siinä on vähemmän less is more -tyylillä, eli siinä on vähemmän komponentteja ja vähemmän semmoista, joka upottaa, vähemmän sellaista, joka näkyy ja niin poispäin. Niin se mitä mä teen, niin mä vien sen tosta lukon läpi ja sitten mä teen ihan normi 8-solmun, eli mä vien sen kerran tosta fluoron takapuolelta musta katsottuna, mä käännän sen ja tuon sen kerran etupuolelle. Nyt meillä on käytännössä niin kuin 8 siinä. Sitten mä tuon sen tosta alkuperäisestä lenkistä läpi, pidän kiinni tosta ja sitten mä lähden vähän kiristämään. Se mitä mä nyt teen, miksi mä sanon, että mä kiristän vaan vähän, on se, että mä kostutan sitä ja kiristän ja poltan toholla ton kärjen. Niin, pieni kostutus. Sitten mä otan pihdeillä kiinni tuosta toisesta kärjestä ja sitten mä vedän sen niin kovaksi kuin pystyn. Se ei siitä lähde aukeamaan, koska se periaatteessa se, voisi sanoa, että se periaatteessa polttaa itsensä niin tiiviisti kiinni. Tuohon jää tommonen pieni kärki. Mä leikkaan siitä sen vähän kärjen pois. Ja ton viimeisen kärjen niin mä poltaan siihen semmoisen pienen sienen. Elikkä jos teoriassa toi lähtisi lipsumaan toi solmu, niin se tyssää sitten siihen pieneen poltettuun tattiin. Elikkä noin. Nyt siihen tulee tommonen tatti kärkeen. Ja jos se sieltä lähtisi liukuun, niin se tatti menee tuohon solmuun kiinni ja se pysyy siinä.
Jotkut tykkää laittaa tuohon vielä tipan pikaliimaa. Mä en ole nähnyt sille syytä, mulla ei ole vielä kertaakaan solmu auennut sen takia, että ei ollut liimaa tai muuta. Alright. Näin laitetaan lukko. Sitten toiseen päähän. Monet haluaa käyttää leikaria siinä osittain ja tietyillä vieheillä. Siihen on varmaan hyvä syy, varsinkin pyörivät vieheet tai jokut, mitkä saattaa kiertää siimaa. Tänään kalastetaan pehmovieheillä, eli shadeilla, jotka käytännössä ui ihan monotonisesti yhtä lailla, eikä missään vaiheessa kierrä siimaa. No silloin mun mielestä ei ole mitään syytä käyttää leikariakaan, vaan silloin sidotaan tämä fluoro suoraan tuohon pääsiimaan kiinni. En tiedä valitettavasti tämän solmun nimeä. Olen joskus sen aikoinaan oppinut. Tätäkin pystyy tekemään monella eri tavalla. Joku käyttää tattisolmua. Mä käytän seuraavanlaista solmua. Elikkä mä taitan tuon fluorokarbonin kahdesti. Tuolla tavalla. Pidän kiinni sormella. Sitten mä tuon pääsiiman. Mä tuun pääsiiman tuosta lenkistä läpi. Tuolla tavalla. Sitten mä nappaan kaikista kiinni. Pääsiimasta ja tuosta lenkistä noin. Sen jälkeen mä kierrän ton pääsiiman, sanotaanko vaikka 10 kierrosta taaksepäin, eli takaisinpäin tuosta molempien fluorosäikeiden yli tällä tavalla. Niitä voi tehdä 8, niitä voi tehdä 10, niitä voi tehdä 12, ei sillä oikeastaan väliä. Sen jälkeen kun ollaan kierretty riittävästi, niin tuodaan se taas tuosta alkuperäisestä lenkistä läpi. Noin. Ja sitten kun mä päästään tämän mun oikean käden, niin siinä on tommonen pieni lenkki näkyy tuossa kuitusiimassa. Me viedään sen pienen lenkin läpi vielä kerran. Se lukitsee sen noin. Me viedään se tuosta läpi. Nyt ensimmäinen asia mitä mä teen, niin mä totta kai mä taas kostutan. Ja sitten mä pidän vaan kuitusiimasta kiinni ja mä kiristän tuo kuitusolmu nyt ensin noin niin kuin sormimääräisesti. Sen jälkeen mä vedän. Niin se lukittee. Kun se pääsiima on viety siitä lenkin läpi monta kertaa, niin se lenkki ei pääse katoamaan tonne solmun sisälle. Ja se jää siihen tällä tavalla. Seuraavana mä taas otan pois ylimääräiset. Tätä päätä mä erittäin harvoin tohotan, koska tää on periaatteessa vielä vahvempi liitos kuin mitä tuossa lukossa, niin en näe hirveästä syytä tohottaa tätä päätä. Siinä on valmis fluoroperuke, miten mä käytän. Me vedetään tää nyt niinku ihan kunnon kisapäivä, eli käydään taktiikat läpi. Tälleen Jani ja mä kalastettaisiin, jos olisi HK Open. Tulee kyllä mielenkiintoinen setti. Tosiaan HK Open, jos jengi ei tiedä, niin se on, onko se 2 päivää kestävä kisa. Niin 2 tai 3, riippuu kun kevät tai syksy. Joo, 2 tai 3, niin tosiaan meillä on tänään pelkkä päivä, mutta meillä on pitkä päivä edessä. Okei, oletko nyt ekalla spotilla? Ei olla vielä. Ei vielä? Ei olla vielä, me siirrytään tästä nyt pikkuhiljaa. Joo. Ensimmäiselle spotille, mutta ei meillä hirveän pitkä tästä ole. Mutta ja meidän gameplani. No gameplani on ensin selvittää se, että onko kala matalassa tai syvässä, onko se ruovikossa, onko se kivikossa ja missä moodissa se on, onko se tuulen alla tai tuulen yläpuolella. Nyt justiin tässä kohtaa, missä me ollaan, niin ei tuule, koska me tultiin tähän saaren taakse tuulen suojaan vähän sitomaan noita perukkeita ja muita, mutta kyllä tuossa varmaan päivän kohtaa niin tulee 10 puuskiin. Se ei toisaalta haittaa, se on tosi hyvä haukituuli, varsinkin kun on aurinko vähän esillä, niin se rikkoutuu pintaan, niin se hauki uskaltaa sitten lähteä sieltä piiloista ulos. Mut tehdään ensin semmoinen, normaalisti tämmöisiin kisoihin ihan reenataan, niin silloin kun sä lähdet jo kalastamaan, niin sä tiedät suurin piirtein, mitä sun pitäisi tehdä. Nyt me otetaan ensimmäinen tunti niin, että me selvitetään, että mikä on niinku edes moodi näillä kaloilla. Okay. Mutta siis tällä alueella on niin valtavan paljon kalaa, että varmasti tullaan saamaan. Eri asia on se, että mistä me tullaan saamaan niitä päälle 90, koska jos me halutaan se 450 kortti, niin se on keskimääräisesti 90 kala, mutta mulla on vahva luotto. Tänään on haukikeli. Mistä me lähdetään eka yrittää? Mikä tyyppi? Paikkatyyppi? Lähdetään eka kattoon suhteellisen matalaa kasvuston ja kivikon semmoista semisekotusta. Sillä samalla alueella on muutama grynna, missä pystyy heittämään, eli karikkoon, ja sitten siinä on vähän tuota kasvustoa se aset. Kyllä mä luulen, että sieltä tullaan saamaan kaloja, ja joskus siitä on tullut ihan hyvääkin. Aloitetaan siitä. Eka heitto hä. Joo, tai sirrota. Mä yrittänyt GoPro tuohon noin.
ensimmäinen heitto, tai sirrota. Mun piti antaa löysää siimaa, kun menette mennä keulakoneella kivien päälle, niin mun piti ruveta keulakonetta säästää yhden hauen takia, mutta ei se mitään, se ei ollut meidän korttikala, mutta... Joo. Pikku actioni heti. Kivi siinä ja... Ensimmäinen heitto 22-senttisellä sikariolla bleak värissä, niin Johan nauku. Heitto putkeen. Taas 22-senttisellä sikariolla. 22-senttinen hauki. Siinä sen näkee, että ei tarvitse pelätä käyttää isoa viehettä hauelle, että tuo nyt ei varmaan hirveästi, no se on 55-60 senttiä, 60 ehkä se kala, niin... Jaa. Niin. Haluatko pihteä? Kyllä sen näkee, joo, anna kun pihdit. Okei, tota me ei vielä mitata. Ei me mitata tätä vielä. Me luotetaan, kun kaksi heittoa putkeen, kaksi ekaa heittoa päivästä tullut kala, niin luotetaan, että saadaan vielä vähän parempaa. Otetaanko me joku alamitta tähän? Ei kai meidän tarvi. Ei. Otetaan vaan maksia. Tämähän me ollaan rennosti sarjassa tänään otta. Mukana, niin... Otetaan hyvin rennosti tää. Kyllä, juuri näin. Lähden varmaan täältä Hench-värillä nyt. Viimeis kun oltiin täällä, niin mulla oli... Sain tällä, mutta oli toi MFT Roach. Tuli iso. Mä tykkään tästä tummasta väristä. Laitetaan tän liikkeelle. Okei, eka tunti takana. Täällä on kalaa ainakin ihan hemmetisti. Ollaan jo pudottu laskuista varmaan 20 kappaletta tullut. Nyt otetaan pikku siirtymä, käydään tsekkaa syvä vesi. Täällä on ainakin kalaa, se me tiedetään, että on kivikko kasvusta sekoitus. Kaloja löydettiin, harva heitto tuli jotain tapahtumaan, mutta auttamatta oli pientä. Ei ollut kisakalaa, me ei oikein pärjätä nyt tässä meidän omassa pikku kisassa. Vaihdettiin spottia ja siirryttiin täysin erityiselle paikalle. Tämä oli iso sisälahti ja kalastettiin sen reunoilla. Tämän lahden keskiosassa oli noin 7-8 metriä syvää ja tässä kohdassa, missä me kalastettiin, oli 2,5-3 metriä. No niin, otetaan tässä eka korttikala. Ei se vielä mikään valtavaa. Ei ehkä ihan 80. Ei. 7-5. No sekin on aloitus. Hyvä startti. No sekin aloitus. On se aloitus. Kaunis kala. Joo. Sikaria toimittaa. Jatketaan. Kyllä tässä nyt me ollaan juonen päästä kiinni saatu. Pistetään kaveri Maxoni. Tench väri eli suutari. Voilà. No niin, nyt vääntää jo. Joo, nyt on jo varmaan... Oi, se ihan haviasti vielä on. Tosin on ainakin kova vääntäjä on. Kesämoodis vielä. No on vähän ja sitten se, että... Tässä on pieni virtaus tässä kohdassa, niin varmasti antaa vielä vähän. Mitataan se tuosta nopeasti, se on väärinpäin mitattuna 76 senttiä. Oha se. 76. Oha se kala sekin. 76 senttiä kaunista korttikalaa. Nice. Milläs mullakaan kuin sikariolla. Tää on nyt niin purtui jo, että tässä ei ole silmiäkään jäljellä. Sehän kuuluisi näyttää tältä. Mutta no, se on merkki siitä, että se toimii, kun se on vähän ton näköinen. Go!
tuli sitten kunnon kisakala jo. Tämä on metri. Joo. Tasan metri. Hyvä ottaa. Näytä kameralla vähän. Joo, mulla on kyllä pienimuotoinen luottamussuhde syntynyt tähän sikaarioon. Tench-väri, saatoin mainitakin sen tuossa alussa. 22 senttinen. Siitä tuli toi metrihauki. Ei voi muuta sanoa, kun on herkullinen väri. Tää on hemmetin hyvä täällä kirkkaassa vedessä. Mä veikkaan, että tää toimii kans niinku tummaskin, koska kyllä toi tumma kontrasti näkyy sit selvästi sameammaskin vedessä. Nyt on sellainen tilanne, että ollaan jo aika lähellä vieheen pituutta. 22 senttinen sikaria. Ei siis tuo 28 senttinen hauki. 22 senttisellä viehellä. Ei ole korttikala. Ei ole korttikala. Tän voi saattaa. Ei tarvi pelätä käyttää isoa viehettä. Ei tarvi mitään ihmettä. Seuraavaksi siirryttiin tämän suuremman selän vieressä olevaan matalaan sisälahteen ja siellä oli kyllä melkoinen haukitykytys käynnissä. Toivottiin myös, että löydettäisiin seuraava korttikala tästä kyseisestä lahdesta. Tänne ottaa aivan vasta taas niin kuin veneen vierestä. Tenchil tulee. Hyvä no. Kisakala. Se on hyvä kisakala. Vähän hoikempi kaveri, mutta se on kyllä yli 80. Se on... Helppä. 91. Siis totta. Se on 91. Loistava kisakala. Solakka kaveri, mutta joo, se pääsi yllättää. Näytti ihan 80-seltä, mutta come on. Tenchi. Rokkaa. Just kuottiin vähän drone-pätkää tuolla, niin naukas tupla tärpit. Siellä on mahdollisesti puuttuva palanen meidän kortille. Joo, lyö haaviin vaan. Haaviin vaan? Aha. No eikö me nyt haavitetaan, jos me kisassa ollaan. Sinne vaan! Okei! Okay. Missä meidän mitta? Mitta tulee täältä. Se on varmaan tuolla kuskipreikin alla. Niin onkin jo. Come on. Noniin. Ei muuta kuin pölliä. Pölliä sinne. 87. Hemmetti. Eikö? On. Sehän kelpaa. Se kelpaa. Nyt meillä on hyvä lappu. Tulee nyt tärppi? Tulee. Tulee ihan siis ylös asti kala. Okei. Okay. Okei. Okay. Sanansa mittainen mies. Jani Haavisto. Ei me puhuttu, minkälainen kala se pitää ei olla. Ei puhuttu. Sä pyysit kalaa. Mä pyysin kalaa. Annan sut kalaa. Päiväsävelet oli hyvin selvät.
Hauki oli tänään todella hyvällä purulla. Käytännössä aina, jos löydettiin vedenalainen kasvusto tai kivikkoalue, se piti sisällään haukia. Nyt meidän tehtävä oli vaan löytää vielä pari parempaa haukea kortille, niin tavoite olisi täynnä. Tää on joku kasikyssä. Se on taas kasi. Kasi. Kasi kuusi. Kasi kuusi. Tuo ei saada kyllä kasi seiskaksi, vaikka kuinka väännetään. Nättiä! Okei, tuossa äsken pienen laskutoimitusten jälkeen meillä on tällä hetkellä kortti 4.40. Meillä on 10 senttiä vajaa tavoitteessa, mikä me asetettiin. Tästä tuli yllättävän jännittävä jopa tästä skavasta. Pimeäseen meillä on aikaa nyt sellainen about pari tuntia ehkä. Ja no meidän pitää lähteä kyllä vähän ennen pimeää, että me ollaan täällä kivikkoisissa vesistöissä. Ja täällä ei kyllä pimeällä ajeta missään nimessä. Me lähdetään kyllä hyvin sajan ennen hämärää, mutta anyway. Hyvin on aikaa vielä. 86 pitää saada. 76 pitää päivittää 86. 76 pitää päivittää 86. Niin sit meillä on tavoite täynnä. Pakko nyt demonstroida, että tää on päivän kuinka monessa tuplaterppi. Aika monta niitä on ollut. Siinä on sikariot liemessä. Siinä on sikariot liemessä, joo. Yhtä hyvää kalaa huutaa, niin meillä on meidän tavoite täynnä. On erittäin hyvä tulos näin niin kuin mereltä. Cosmo Blue. Siinä on sellainen väri, mikä löytyy sikariosta, mitä ei monessa pehmoviehessä markkinoilla löydy. Tuo on kyllä tosi makea. Joo, no tähän on nyt ollut hyvin tapahtuma. Cosmo Blue nimellä menevä sikario. Onko se hyvin vai huonosti, jos on saanut joku 9 heittoa putkeen kala? Mä en enää tiedä. Nyt taas oliko kyllä sellainen syönti, se oli niinku ehkä, en mä nyt tiedä voiko sanoa hiljaisempi jakso, ehkä 15 minuuttia, kun saatiin joku pari kalaa. Nyt on taas tää ralli niin sanotusti päällä. Ja nyt tää ralli taas alko. Ei riitä. En usko, et riittää. Voi olla. Mäkin onkin vähän sen, mut riiä. Mä en usko enää itteni tässä mittaisessa. Ei, me ollaan kyllä mitattu aika huonosti tänään silmämitat. Joo. Yksi kala on tainnut onnistua sentin päähän, mutta kaikki muut on ollut niinku 10 senttiä liian pieniä. Jännitys tiivistyy. Rumpujen pärjää. Pää on laidassa. No morjes! Se on 88. Eiku? Ei oo jo. 87. 87. Mut sehän riittää. 451 senttiä haukea. Tää on Oton kala. Ei se mitään. Ei se mitään. Tää on team. Tää on joukkuekilpailu. Joo, tää on joukkuekisa. Come on. Täytyy sanoa Otto, että toi sun... Näytäpä. On se näkynyt, mutta näytä nyt vielä. Kortti täynnä. Tää sun sikario, 22 senttinen tentsi, niin... On ollut aika peli. Sit saa vähän paikkailla tänään vielä. No niin, tehtävä suoritettu. Aika uskomaton. 4.51. Ja tavoite oli 4, että me ylitetään 4.50. Ei tää pärämmä voi ylittää, mutta ollaan kyllä tosi tyytyväisiä. Huikea hauenkalastuspäivä. Siis yli 100 haukea varmasti. Siis ihan älytön. Mulla ei ollut tällaista hauenkalastuspäivää ikinä. Ihan uskomaton setti. Sikariot tykitti. Ja ei. Mä oon aika sanaton tässä vaiheessa. Hieno kalastuspäivä. Kaikki voi varmaan samaistua tähän fiilikseen, kun on ollut ihan
huippu, hieno päivä vesillä. Mä kiitän teitä, että olette taas mukana ja nähdään seuraavassa videossa. Se on moi moi!